Jumalten valtias Freyr, virka mitä tahtoisin tietää. Miksi istut salissa yksin ruhtinas pitkät päivät? Paljastaisinko sinulle, poika, mieleni raskaan murheen? Alfredul hohtaa joka ainoa päivä, ei kaipaukselleni koskaan. Niin suuri ei voi kaipuusi olla, että minulle et saata sanoa. Ikiaikoina olimme yhdessä nuoret. Me taidamme toisimme luottaa. Ymirin kartanolla kulki se neito, joka on minulle mieleen. Käsivarret loistivat, loivat valon kaikkiin vesiin ja ilmaan. Näin rakastanut ei nuori mies ole neittä ikinä ennen. Mutta Aasa ja Haltia ainoakaan ei meidän suo yhdessä olla. Siis anna ratsu, joka tohtii rientää läpi sokaisevan lepattavan liekin, ja anna miekka, joka itsestään sotii jättien joukkoa vastaan. Minä annan ratsun, joka tohtii rientää läpi sokaisevan lepattavan liekin, ja annan miekan, joka itsestään sotii, jos kantaja vain on viisas. Yö ulkona mustuu. Aika on mennä yli märkien tunturimaiden, yli huuritursaiden teiden. Me palaamme kahden, tai kahden jäämme hirmuisen hiiden valtaan. Kerro paimen, joka kummulla istut ja tarkkaat kaikkia teitä. Kuinka pääsen neidon puheille ja vältän Gymirin koirat? Kuolemaanko vihitty vai vainaja lienet? Puheisiin et voi ikinä päästä Gymirin tyttären kanssa. Voi parempaakin tehdä kuin puhjeta parkuun, jos eteenpäin aikomus on. Määräpäivä on minulle pantu ja mitattu elämäni aika. Mikä on se meteli, minkä kuulen kaikuvan kartanolla? Järisee maa ja järkkyvät siitä Gymirin kartanot kaikki. Ulkona on mies. Hän on satulasta astunut. Laskee ratsunsa ruohon. Kutsu hänet sisään. Hän tulkoon saliimme. Vaikka aavistan kyllä, että ulkona tuolla seisoo veljeni Surma. Oletko Haltia vai Aasain poika vai viisas vaani? Miten tulit yksin liekkien yli meidän taloomme tänne? Enpä ole Haltia, en Aasain poika, en viisas vaani, vaikka tulin yksin liekkien yli teidän taloonne tänne. Minulla on 11 kultaista omenaa. Gerdr, ne omiksesi annan, jos sovimme, että Freyr saa sinulle läheisin ystävä olla. 11 omenaa en ikinä huoli mieliksi kenenkään miehen. Niin kauan kuin elämme, emme koskaan asu yhdessä, Freyr ja minä. Sormuksen saat, joka paloi silloin, kun poltettiin Uudinin poika. 8 sormusta yhtä suurta se luo joka 9. yö. En sormusta ota, vaikka onkin se palanut, kun poltettiin Uudinin poika. Gymirin kodissa riittää kultaa. Voin isäni aarteita jakaa. Näetkö, tyttö, taipuisan sorjan miekan, jota kädessä kannan? Katkaisen sillä sinulta kaulan, jos tahtoani et täytä. En siedä pakkoa. En siihen suostu mieliksi kenenkään miehen. Jos löydät Gymirin, luulenpa, että tarpeeksi tapella saatte. Näetkö, tyttö, taipuisan sorjan miekan, jota kädessäni kannan? Sen terään on vaipuva vanha jätti. Isäsi on kuoleman oma. Tätä taikavarpua tottelet kyllä, sinut taivutan tahtooni, tyttö. Saat siirtyä sinne, missä sinua ei ikinä näe ihmisen poika. Kotkan kummulla kyyhytät aamuin, tähyät maasta pois, tuijotat heliin päin. Inhoat ruokaa enemmän kuin inhottaa ihmistä kiiltävä käärme. Olet kummajainen, jos esille käyt. Tuijottakoon Rimnir tähytköön, jos kuka jää maineesi varjoon, jopa jumalten vahti. Töllötä porttisi takaa. Houre ja kaipaus, hulluus ja hätä kasvakoot, kyynelet ja murhe. Istu siihen, niin sinulle manaan summat surut, kaksinkertaiset kiusat. Julmat aaveet ahdistakoot sinua jättien asunnoissa aina. Hurre tursaiden pariin joka ainoa päivä, huono hoiperrat, heikko hoiperrat. Itku ilon sijaan on osanasi aina, ja kyynelin kurjuutta kärsit.
kolmipäisen tursaan saat kumppaniksi ottaa tai elää ilman miestä. Suru syököön järkesi, jäytäköön murhe. Ole kuin ohdake ahdettu kasaan, kun on ohitse korjuu aika. Uudin on suuttunut, ylimmäinen Aasa. Sinulle on suuttuva Freyr. Sinä ilkeä tyttö olet vetänyt yllesi jumalten vihan. Kuulkaa tursaat, jättiläiset kuulkaa, koto Suttungrin suku sekä Aasain seura, kuinka minä kiroan, kuinka minä kiellän neidolta miehen seuran, neidolta miehen ilon. Ringrimnir on se tursas, joka sinut tulee naimaan Helin aidan alla. Puun juurella siellä ryysyläiset juottavat sinulle vuohen virtsaa, et jalompaa juomaa ole ikinä juova mieltäni myöten neito, mieltäsi vasten neito. Turs riimun teen ja kolme riimua, himon ja kiiman ja halun. Minä taidan ne poistaa kuin piirsinkin, jos tarpeen on tehdä niin. Hei, paljon ennemmin terve poika. Ota malja muinaista simaa. Vaikka en olisi ikinä luullut, että voisin suostua vaaniin. Tahdon tietää asiani tarkoin ennen kuin käännyn kotiin. Miten pian on Jördrin mahtava poika saava kohdata sinut? Barri on nimeltään niin kuin tiedämme, tyyni lempeä lehto. 9 yön päästän Jördrin pojalle, Gerdr suo siellä iloon. Sano ennen kuin satulasta astut ja yhtään askelta otat. Mitä sait aikaan jättiläisten mailla, onneksi molempien meidän? Barri on nimeltään niin kuin tiedämme tyyni lempeä lehto. 9 yön päästä Jördrin pojalle Gerdr suo siellä ilon. Yö on pitkä, pitkiä 2. Miten voin kestää 3? Usein on kuukausi ollut lyhyempi kuin puoli ikävän yötä.